How to make friends here? Be chill. Go to Ruka and ski lift there. Niin mene kumppanuustaloon. Menemällä kansalaisopiston kursseille. Itse lähtisin mukaan eläkeläisten toimintaan. Osallistu Posion pyrinnön toimintaan. Voisi sinä tulla vaikka tänne jalavan pirttiin istumaan. Kuusamalaisessa saunassa ei ole koskaan yksi näistä. Mitä avoimempi itse on, niin sitä avoimempi paikallista ottaa vastaan. To the bar.